Sä katsot Viini-TVtä ja me ollaan nyt saavuttu Tampereelle, a.k.a. Manseen, Manchesteriin, selvittämään vähän Tampereen viiniskeveen. Pienet speksit ennen pientä haastattelua. Eilen oli mun synttärit. Samalla silmillä mennään, hiukan rapea olo. Hyvin gay-erottinen kassi mukana. Käydään katsoa, miten Tampereen viiniskeveen kuuluu. Jes, eli paikkaan Tampere ja juomaan keltainen jaffa. Olo on sen verran karsee, että katsotaan mitä tästä tulee. Ehkä pelkkää sössytystä. Meillä on tässä vieraana Pasi ja Pekka pienavattavasta ravintola Bertasta. Mikälaista on tehdä bisnestä Tampereella? Sanoisin, että varmaan aika haastavaa, että kyllähän täällä niinku paikkoja löytyy. Ja asiakkaita toivon mukaan myös löytyy, mutta se, että saa sitten itselleen niitä asiakkaita valittua, niin, tai asiakkaat valitsee meidät, niin se on se varmaan se haaste, millä erottuu positiivisesti sillä lailla, että niin kun ei tulisi mikään marginaaliryhmä, joka kävisi, vaan että paikka sopisi sillä lailla monemaan. Mennäänkö ketjupaikoille kampoihin vai? Mitäköhän tämä nyt pitäisi kommentoida? Kyllä sä voit sanoa se ääneen. Kyllä varmaan, kyllähän me niitä koitetaan vähän tässä löytä. Että... Mites Pasi, sä oot viinipuolella, minkälainen paikka Tampere on viinikulttuurin näkökulmasta? No, Tampereella varmaan viini on koko ajan niin nousemassa, että sitä harrastetaan paljon ja esimerkiksi viinimestarikoulutusta, niin täältä porukkaa on tosi paljon Turussa opiskelemassa. Että tännekin voidaan aloittaa neljä uutta ihmistä, joka niin on innostunut siitä ja aika paljon yksityisistä ravintoloista nimenomaan. Mitä Tampere juo? Tampere juo varmaan laatikoviineja, niin kuin kaikki Alkon sivuja seuraavat tietävät niitä varmasti, mutta ehkä tämmöinen italialaisten ravintoloiden osuus täällä on noussut, niin italialaiset viinit ehkä kiinnostaa tällä hetkellä aika paljon kanssa. Tuolle Bertta aukeamassa tässä aika piakkoin. Voitte katsoa, tuolla takana se näkyy. Teipit on vielä ikkunassa, mutta sijainti on keskeinen. Rautatieasema on tuossa ihan vieressä. Mikä on Bertan idis? Idis on täysin raaka-aineen lähtöinen, eli mennään sen mukaan, mitä milloinkin on saatavilla siis raaka-aineita ja vaihdetaan listaa usein. Luvataan, että joka viikko on jotain uutta ja se voi tarkoittaa, että joka viikko on useampiakin uusia juttuja, mutta ainakin jotain vaihtuu. Ja tosiaan niin kuin luomu- ja lähiruoka ei ole sillain, minkä ehdolla mennään. Jos sitä saa ja se on hyvää, käytetään. Mutta toisaalta myös se lähiruoka voi olla Ranskasta jotain ankan maksaa, jos siltä tuntuu tietyllä tapaa, että se on lähiruoka jossain muualla kumminkin. Ja niistä muokataan rehellisiä rehtejä ja makuja ja sitten hyvät juomat siihen, Pasi kattoo. Hyvät juomat, niin me tavallaan lähden ehkä niin päin, että hyvä viini, katsotaan sille sitten hyvä ruoka. Viini on jo pullossa, sitä on hankala ruveta muokkaa siinä vaiheessa, niin me voidaan sitten Mikankaan hieroa näitä lisäkkeitä silloin, että saadaan se ruokanatsaan siihen juomaan ja pystyttäisiin tuomaan semmosia. Mikä tää läppä, mikä mä kuulin äsken, mikä melkein pilasi mun kankkusen, että te olette tullut jostain vasikan nylkemisestä ilmeisesti 5 minuuttia sitten. Kyllä joo. Eli onko kokonainen joku vasikka? Joo. Viime viikolla käytiin tuolla Eurassa Eskolan vasikkatilalla ja siinä oli tarhassa sitten semmoinen 20 eri vasikkaa ja mietittiin pitkään, että onko se toi, joka tuo kaukana piilossa meitä vai toi rohkea, joka nuolee ensimmäinen kättä, mutta otettiin se komea sitten niistä, että täysin musta semmoinen Aberdeen Angus. Sieltä valkattiin sitten ja se lähti maanantaina teuraaksi. Tänään sitten oltiin palottelussa mukana ja pistettiin. Kuin verist puhaa vasikan palottelu? Ei se ole veristä. Että se oli ihan semmoista Rocky-meiningillä pipo päässä mätkitään niitä siellä ruhoja. Ja... Pekka, mun mielestä teidän meiningistä kertoo aika paljon se, että sä valittelit tuossa äsken tästä kyseisestä vasikkaparasta, jonka te lahtasitte, että piruku piti ottaa messiin ne kalleimmat ruhon osat, sisäfileet sun muut. Niin ootteko te tavallaan niinku pyrkimässä tekemään perinteisistä ruhonpalasista juttuja, niin kuin mitä teillä on tulossa, onko tulossa jotain härähäntää tai jotain semmoista? Kyllä joo, että just tämmöisiä vähän niin kuin halvempia tai ehkä vähän hyljeksytempiä osia, niin niistä sitten koitetaan saada muokattua semmoista, että se varmasti maistuu kyllä tavalliselle kuluttajalle. Ja sanotaan, että tuodaan niitä ehkä tuttuja makuja jostain lapsuudesta ja tuolla menneisyydestä ja semmoisia, niin kuin, että löytyy oikeasti. Niissä tuotteissa on monesti makua, ihmiset vaan ei niinku jaksa tehdä valmistaa. Mun lapsuuden tutut maut on hernekeitto ja maksalaatikko. Löytyykö niitä? Voi olla, että herneriä löytyy jossain muodossa ainakin. Et kyllä se on vähän niinku suunnitelmasti jotain täytyy. Ja kai meillä mustaa makkaraakin pitää olla. Niin, niin, niin. Ei ehkä tapolaa, mutta... Vanhoja klassikoita uudelleen tunnattuna niin. Ehkä jotain eri muodossa. Jotain. Miten Pasi, sä oot viinitaustalla? Miten sä oot päätynyt alalle?
Niin, sitä mäkin olen miettinyt, että ainakin tässä on hyvä puoli se, että usein vien töitä kotiin, että se on niin kuin hyvä puoli. Toisille se on negatiivinen asia, mulle se on ihan mä olen tyytyväinen tästä uravalinnasta. Keltaista jaffaa kuluu vai? Joskus joo, että se on hyvä juoma, hyvä aamuisin joskus. Hei, mä luulen, että meillä on ehkä noin 10 minuuttia täynnä, mikä on ihan hyvä mitta tällaiselle hölynpölyhaastattelulle. 5 minuuttia. No niin, sisäinen kello on vähän hukassa. Mun mielestä me jatketaan vielä jutustelua. Eli puhutaan Bertan avaamispäivästä. Nyt, kun tätä kuvataan, ollaan elokuussa. Meneekö syyskuun puolelle? Voi olla. Ja hyvin todennäköistä, että niin kun ainakin just siinä kuun vaihteessa, jos ei syyskuun alkupuolella. Että mitä tarkkaa päivämäärää ei uskalla näin sanoa, että vielä joku tulee kolkuttelemaan ovia sitten sillä lailla, että aukee jouluksi viimeistä. No toivotaan, jos ei aukee, niin mä veikkaan, että sitten meidät löytää jostain muualta jo hommissa siinä vaiheessa. Että Ja onko se surullisen kuuluisa vasikka heti tarjolla avajaispäivästä lähtien? Joo, kyllä vasikka myydään ensin siitä sitten loppuun ja katsotaan mitä sitten. Lampaita on 2 valittu ja ne tulee sieltä Eurasta kanssa. Löydettiin siitä semmoinen lampuri, niin käytiin siellä muutama karitsaa taputtelee ja päätettiin, että nämä tulee meille. Ne tulee sitten syyskuun loppupuolella pari semmoista ja niitä sitten. Mutta todennäköisesti kyllä se sen kuun vaihteeseen menee. Että ok, eli jengi käy tsekkaamassa Bertan nettisivut, jotka onko ne auki jo? Joo. Eli netistä ainakin löytyy, sit käytte tsekkaa itse ravintolan. Pasi vielä, tämä viiniohjelma, niin puhutaan vähän lisää viinistä. Okay. Tämmönen kiperä kysymys, että mitä sun mielestä tarvittais ikään kuin seuraavaksi askeleeksi tässä meidän suomalaisessa viinikulttuurissa? Mihin suuntaan pitäisi mennä? Mun mielestä ainakin niin kuin monessa ravintolassa hinnoittelu on ihan syvältä suoraan sanoin, että hinnoittelulla voisi saada sitä asiakkaita kokeilemaan erilaisia viinejä selkeästi ja opettelemaan niitä. Että turha, mulla ainakin menee sama aika täysin sen kalliimman viinin avaamisessa kuin sen halvemmankin viinin avaamisessa, niin miksi pitää hinnoitella sillä tavalla, että se kallis viini on vielä tuplasti kalliimpi. Niin yleensähän on tämmöinen kerronjärjestelmä käytössä, että kaikki kerrotaan 3:lla, kun sä ostat kalliimman viinin, sä asiakkaana maksatkin paljon enemmän. Onko teillä tämmöinen kiinteä kate? No, varmaan liukuva jollain tavalla, mutta ei nimenomaan ei mikään kerroin ei tule olemaan. Että siitä on jonkun verran euroja päälle ja se on siinä. Saako lasillisen samppania 10:llä? Alle 8. Siinä kuulitte, että jos Tampereelle ei ole muuten asiaa, niin tulkaa tänne juomaan alle 8 eken samppanjalasit. Näkisin, että se on itsessään jo hyvä syy tulla tänne tsekkaamaan Bertan skene ja muutenkin Tampere, joka on yllättävän kiva kesäkaupunki. Talvella tämä on synkkä. Talvella koko Suomi on synkkä. Niin. Mutta me jatketaan jaffajuomista tässä ja ei muuta kuin Viri TV kiittää ja kumartaa. Kiitos Tampere. Seuraavaksi hypätään tässä autoa ja ajetaan kohti Helsinkiä, mutta palataan todennäköisesti rikospaikalle heti kun päästään. Kiitoksia. Kiitos.